No niin Uuno, tervetuloa Virta Openiin. Meillä on täällä Uuno. Hei Uuno, sulla on vähän sellainen ujo olemus, koska mä en näe sun silmiä. Uuno, sä voit tulla meidän mukaan ihan rohkeasti. Tällä valmennuksella on varmaan monta tarkoitusta. Ja yksi niistä on se, että miten me lisätään energiaa meidän omaan elämään ja eletään merkityksellisempää elämää ja opetellaan keinoja siihen. Valmennuksen tarkoitus on saada arkeen yksinkertaisia asioita, mitä pystyy heti viemään niin kuin käytäntöön. Mä oon oppinut tässä valmennuksessa muun muassa sen, että mä tuun sulkeen mun kännykän, sähköpostin silloin, kun mä haluan tehdä ja keskittyä johonkin yksittäiseen asiaan, että mä saan paljon enemmän tehoja irti. Mä oon itse asiassa oppinut tosi paljon ja ehkä ei ole tullut mitään semmosia isoin mullistavia fundamentaalisia ajatuksia, mutta ne onkin sellaisia pieniä asioita, mitä mä aion viedä mun arkeen. Ja uskon, että koska ne on niinku sopivan pieniä, niin sit sillä se myös lähtee niinku se muutos tapahtumaan. Meillä jokaisella on se oma liikkuvuus ja niin kuin Uunon esimerkissä näemme, niin hän on vähän kankeampi kaveri. Mutta hänkin voi saada tosi paljon hyötyä siitä, kun tekee semmoista mukavaa liikkuvuusharjoittelua ja huoltaa kehoa. Tämä valmennus sopii mun mielestä aika... Kelle se ei voi sopia. Mulle tulee heti mieleen montakin ihmistä, kelle mä tuun suosittelen tätä. Kaikille, jotka on kiinnostunut siitä, että miten sä pystyt niinku elämään enemmän oman näköistä elämää. Varmasti tosi laajasti niinku yrityselämässä ja muutenkin toimiville ihmisille, että et on ollut kyllä tosi hyvä valmennus ja on ylittänyt mun odotukset. Mitä? Näkyy hyvin tasoista. Onko vielä voimia viimeiseen?